Veitsen terällä. Krister Lübeckin elämä. Lübeck. Näin. Sellainen sukunimi. Yhtenä kauniina päivänä sörkässä Ferrarin kyydissä Arno ja Krister mietti, että tehänpäs nyt helvetti kirja. Se oli ihan jännä alku tälle kirjalle. Joo, eli asiaan. Krister Lübeck, paatunut rikollinen, kaikki menee päin helvettiä, itse hän elää kuin pahin ihmisperse, mutta kuitenkin loppujen lopuksi päätyy kirurgiksi. Tai ensimmäinen päätyy opiskelemaan lääkäriksi, valmistuu lääkäriksi, toimii sairaanhoitajana, sekava ihminen. Kirja on noin siinä hyvällä 16 sivun jonnekin päin. Ja luettuani 40 sivua oli tapahtunut aika paljon. Hänen isänsä oli, niin tämä oli siis elämän kerta. Hänen siis isänsä oli kuollut ja sitten hän oli paljon tappeluita. Hän meinasi saada puukosta lapsena, tappelu siis lomassa. Ja sitten hän joutui monta kertaa poliisin kuulusteltavaksi ja teki monta rikosta, monta taskuvarkautta, väkivaltaa ja muuta. Ja hän oli vasta sitten 40 sivun jälkeen jotain 14, että se oli silleen, tai itse asiassa sitäkään, olisiko ollut 13, veti tinneriä, eli tämmöistä impattavaa alkoholia, ensimmäiset kännit joskus siinä alle 10-vuotiaana. No kirja on aika lailla tällaista. Hänellä on monta naista, paljon tapahtuu, eli juurikin sellainen elämä, josta saisi helposti elokuvan. Kirjaa niin paljon spoilaamatta, koska sitä on aika vaikea olla spoilaamatta, koska siinä tuntuu tapahtuvan joka sivulla jotain, joka kertoo paljon koko asiasta. Kirja menee tosi sujuvasti siis eteenpäin ja siinä on se olo, että nyt ollaan Veitsenterällä. Krister Lübeck muun muassa hyppää 4. kerroksesta lasin läpi suoraan asfalttiin ja kas kummaa lonkka, murtumahan siitä tulee eikä mitään muuta. Tällaisia tapahtumia riittää siinä kirjassa, ja sen takia olo on kuin veitsi olisi kurkulla. Kirja käy läpi elämän kovimpia kohtia, mitä voisi ihmisellä käydä. Pikkuhiljaa kirja tuntuu aina välillä, kirjassa tuntuu kuinka hänen elämänsä nyt se varmaan sujuu ja ne ei taas suju. Kirjasta voisi ehkä saada vähän liikaa sellaista. Aina onnistuu, jos vaan haluaa. Mutta onneksi siinä ei ole juurikaan tällaista paatoksellisuutta liikaa, vaan kirjan lukija voi onneksi itse tulkita asian. Eikä ole sellaista. No niin, katsokaa miten hän nousee, aina vaan. Kirjassa puhutaan myös epäonnistumisista ja otetaan huomioon muutkin tekijät kuin se pelkkä ihmisen vastuu, mikä on yksilöllä. Kirja on siis hyvin lennokas, ja siinä käydään hyvin taustoja läpi, siinä, että mikä on se tilanne suurin piirtein sen aikaisessa Helsingissä. Kieli on rikasta, siis tässähän on kohtia, mitä Krister on itse kirjoittanut, ja hänen muistelmiaan, ja Arno on sitten ehkä kirjoittanut suurin piirtein siis sen ihan yleisen siis tarinan, mutta kummatkin jatket kokee, että he ovat yhdessä kirjoittaneet kirjan. Eli turha varmaan nyt kahdesti alkaa erittele, kuka nyt kirjoitti mitäkin. Kirjassa siis on hyvää se toteutus. Kirja tuntuu siltä, että tätä ei olisi voinut paremmin tehdä. Se on erittäin hyvin tahditettu, ei lähdä liikaa jaarittelemaan, mutta ei myöskään sitten mennä liian nopeasti eteenpäin. Ja no, se tuntu tulee, mutta sille ei vaan voi mitään, koska hänen elämänsä on niin vauhdikas. Siitä on vaikea kirjoittaa hitaammin. Kirjassa teemoja ovat muun muassa alkoholismi, rakkaus, vastuu, anteeksianto, isän tai läheisen kuolema, vaikeuksien kautta voittoon, myös raiskaus. Ja ehkä tämmönen
kuva ihmisestä. Kirja kannattaa lukea, sillä siinä on jotain sellaista, mikä on niin yleistä meille suomalaisille. Siinä on ne kaikki alkusoitot, mitä soi meidänkin päässä, ennen kuin teemme sen lopullisen virheen. Eihän tässä nyt mitään käy. Eihän minulle nyt mitään käy. Kyllä minä vielä jossain vaiheessa. Kyllä joskus tästä jotain tulee. Eiköhän tämä jossain vaiheessa sutviudu ja kun minulla on tällainen ja tällainen elämäntilanne. Ehkä minä vain tarvitsen tätä ja sitä. Tällaista alkusoita. Suosittelen kirjan lukemista ja tekemään oman tulkinnan. Itse koen, että tämä oli taas yksi tarina siitä, että välttämättä kaikkea ei voi laittaa yksilön vastuulle. Ja Krister oli onnekas ihminen. Ja pikemminkin nämä asiat on yhdistelmä kaikkea. Eli ei ole pelkästään jotain yksilön vastuuta, ei ole pelkästään jotain yhteiskunnan syytä, ei ole pelkästään jotain muiden syytä. Vaan se on näiden kaikkien summa. Joskus jotain toista on enemmän kuin toista.